pieni noki poika vaan, uunin piippuun katoaa. Yhä ylös yrittää, katolle hän kiipeää. Ympärilleen katselee, auringonkin arvelee, voivan sieltä saavuttaa, siksi huutaa hei hurraa. Pirinoki poikaapaan, puhdas ompi muodoltaan, kunhan pyhän tultuaan, poissa olla piipustaan. Kunhan pyhän tultuaan, poissa olla piipustaan. Huudetaan mekin, hip hurraa! Sen pituinen se. No näin on. Se oli kaikki ensin loppuu aikana. Niin, tää loppuu aikaisin. No tää loppuu aikaisin. Mutta tää oli just riittävän lyhyt, kun mä olin ihan tosi pieni, siis ihan just oppinut puhumaan, niin silloin mä lauloin tätä. Joo, joo. Tää oli ensimmäinen laulu, minkä äiti mulle opetti. En muista minä, mistä olen opettanut. Oliko koulussa sit näitä laulettiinko vai mitä? Ei ole niin hyvä muisti enää. Ehkä mä opetin tän sulle. Oisko se ollut sitten? Voisi olla, että kun sullahan se oli jo verissä oikein, että sinä rallattelit kaikki laulut. Kyllä. Et paitsi näitä tanssikappaleita et kyllä no niitä rallata. Mä en rallatellut, mutta mä rallattelin paljon lastenlauluja silloin. Äiti sanoi, että mä jo lauloin ennen kuin mä puhuin. Joo, joo. No, se oli helpompi tosiaan, kun saa niin kuin musiikin tahdissa. Kyllä. Muistaaksä, miltä se tuntui, kun mä synnyin, ensimmäinen lapsen lapsi? No kyllähän, totta kai se on selvä juttu. Että tämähän on elämä semmoista, että ainahan niitä täytyy uusia tulla, kun vanhat lähtee, siirtyy tuonne laulukuoroon, niin uusia pitää aina tulla sitten. No miltä se tuntui? No se oli kyllä niin hieno juttu, että sitähän kulettiin sitten aina tuollakin, missä nyt niin käsi kädessähän sitä kulettiin ja niin kuin nyt tuossakin vuonna 1995, kun se oli, kun olin leikkauksessa, niin tosiaan niin Lotta tuli sitten virpomaan sinne. Ja se oli semmoinen tapaus, että kyllä se on vieläkin muistuu. Joo, mieleen, sitä sä muistelet että aina, kun mulla oli punaiset ne kumisaappaat. No niin, ja oli, joku karvatakki. Joo. Ja sitten oli se turkki päällä vielä, kun tulit, ja sitten oli iso näitä kukkia paljon oli siinä, sitten olit papalle sitten. Ja ai joo, ihanaa. Entäs silloin, kun mä olin ihan pieni, no niin kuin vauva? No kyllä. Ainakin mä oon nähnyt paljon valokuvia, täällä pihalla olin no, paljon. Kyllä, ja kyllä, totta kai se on selvä. Kyllä se oli niin iloinen tapaus, että kyllä sitä pitää muistella vieläkin, että en tiedä, muistaako niitä kaikkia ihan, mutta kumminkin, että kyllä sitten monta, sitten kun ulkomailla oli, niin sittenhän olitte, niin sitten aina kun tuli, niin se oli kyllä semmoinen merkkitapaus oikein, että kun tuli, että sai hyssytellä sitten pappakin sitä sitten. Ihanaa! Oi, lauloitko hänsä mulle? En kyllä muista, se on niin pitkä aika siitä. Johan sitä sullakin on tuota ikäännytty, että sinähän oot nyt nuori tyttö vielä nyt. Ainoastaan sen, kun me oltiin teidän mökillä ja jos radiosta tuli näitä sun lempikappaleita, niin niitä sä lauloit kyllä. Joo, no voi olla. Ja sitten tietenkin syntymäpäivällä ollut lauloit joo, aina. Joo, kyllä. Vaikka oltiin ja Saksassa tai Kiinassa, niin sä soitin puhelimella aina. Niin, kyllä. Kyllä, sitä niin kuin kaipasi sitä sitten meikäläinenkin. Että ihan kiva, kun sai ottaa yhteyttä sillä tavalla. Lapsen lapsiin. Niin, niin, totta kai. No nyt mä oon lähellä. Ei tarvitse soitella. Ei tarvii soitella. Muuta kuin, Lotta! Tuolas! Nyt heti! Nyt ei taas aparaatti toimi. Tuus katsomaan mikä vikana. Niin! Sun aparaatti. Eli puhelin. Niin. Se on totta. Lähellä on korjaaja sitten. Niinpä.